Nämä ovat nämä saatana megawavesit! Kelatkaa mikä potentiaali tuossa olisi ollut, jos olisi antanut jotain yli tonni megawavesia ja hukkaan meni. Hukkaan meni. Nyt rakastellaan, eipä taidettu. Otais nyt edes kerran 4. Ei rakastettua, reisille meni joo. Odotukset oli kovat, mutta sitten Vetääkö kungi paljaalla aina, kun sen CS-nimi on paljaalla? Joo, no. En tiedä, vetääkö se paljaalla niitä muita, mutta mua se ainakin. Ei oo kyllä hirveästi ehkäisyä käytetty. Tai siis kondomia on mulla. Oi. Olet taitava näitä soteissa. Totta kai. Päätyin! Paljon tulee niinku 100 mitä? Ai. Jumalauta! Ai. Mitä älämölöä täältä kuuluu? Kyllä.